No niin, eli ketä ootte ja minkä alan yrittäjiä? Minä olen Putkosen Antti, 34-vuotias tekstiilialan yrittäjä, semmoisen tuotemerkin kuin Kooma takana oleva mies. Mitä sinä? Semmoinen yritys kuin Chef Solutions. Ohjelmistoyritys Oulussa perustettu ja näin. Niin, onko raskasta olla yrittäjä? Kyllä se on raskasta, mutta se on positiivisella tavalla raskasta. Että vastuuta on paljon ja töitä on paljon, mutta kaikkia hoituu tekemään. Milloin olette itse päättänyt alkaa yrittäjiksi? No, mulla tapahtui näin, että 7-vuotiaana mun isä sanoi mulle, että se on semmoisia piirteitä, että se varmaan tulee yrittäjä. Mä sitten ajattelin, että niin se varmaan on. Ja niin se monien vaiheiden kautta tuli siihen, että on 8 vuotta ollut tässä ja suosittelen kaikille. No mulla oikeastaan lukio aikana abivuonna, mitä silloin 6-17-vuotiaana, niin harrastus oli muokkautunut semmoiseksi, että neuloin itse pipoja, joita sitten myin kaverille ja sitten tuli niin ensimmäistä aavistukset, että hetkinen, että on olemassa jotakin niin sanottua yrittäjyyttä. Ja oma isä on ollut sitten osa-aikayrittäjänä oman työnsä ohella ja sieltä sitten piti vähän kysellä sitä, mutta semmoisena noin 17-vuotiaana. No, onko sitten yrittäjällä paljon vapaata? Sanoisin näin, että yrittäjä on aina vapaa. On sillä, että joka päivä itse päättää mitä sä teet. Ja se on tässä kaikkein parasta. Siinä on se vapaus, mutta siinä on myös se vastuu. Eli ne hommat joutuu joka tapauksessa hoitamaan, mutta se yrittäjä on aina vapaa. Mikä on parasta yrittäjyydessä? Saa tehdä just niitä asioita, mitä haluaa ja kohdata omia pelkoja. Sitä tämä elämä on, että on erilaisia asioita, mitä sä haluat, mutta sitten sä mietit, että kykeneekö sä siihen. Ja sitten kun sitä pystyy moni niin kokeilemaan, että mihin sitä pystyy. Ja näin, se on sama homma urheilussa ja sama homma yrittämisessä, sama on monessa, että pääsee tekemään maksimeita. Että siitä mä nautin. No mä yhdyn tähän samaan, että kyllä se tietynlainen vapaus tehdä sitä mitä haluaa on niin kuin, ainakin itselle yrittäjyyden niin kuin parhaita puolia. Mutta sitten myös, mikä toinen on, niin mahdollisuus. Näkisin itse, että silloin on myös mahdollista tehdä sitä, mitä haluaa. Plus sitten mahdollista luoda jotakin uutta tai keksiä jotakin uutta. Että yrittäjyydessä on se, että monet päivät tehdään sitä perushommaa, että se yritys pysyy pystyssä, mutta sitten tulee hetkiä ja aikaa, jolloin niin kun on mahdollista miettiä, että hetkinen, mitä mä tekisin tulevaisuudessa. Ja sitten kun on yrittäjä, niin siihen on suuremmat mahdollisuudet kuin esimerkiksi palkkatyössä, jossa on monesti hyvin tarkkaan määritelty, mitä pitää tehdä ja milloin. Joo, no vastapalveluksi sitten mitä huonoja asioita yrittäjyydestä? No huono, että töitä on paljon. Että se on huono silloin, kun sanotaan vaikka väsyttää tai niitä töitä kasaantuu ja se menee aavistuksellisesti stressin puolelle, niin se on huono. Mutta toisaalta se on myös hyväkin asia, että se niin kuin huonous tai vaikeus, se vähän vaihtelee omien tuntemusten ja omien elämäntilanteiden mukaan. Mutta en niin kuin varsinaista yksittäistä huonoa, että joku asia olisi koko ajan huonosti, niin semmoista en ole kyllä löytänyt yrittäjyydestä. Se olisi näin, että yrittäjyys on semmoinen huonous, että sä et voi koskaan syyttää ketään muuta kuin ittiä. Jos henkilöstö jossakin asiassa sossii, niin viime kädessä se on sun oma vika. Se yrittäjän vika, että ne on ohjeistettu väärin tai strategia ollut väärin, mitä tehdään. Mutta mitä tahansa asia tapahtuu, sä oot aina itse vastuussa. Mutta se on yhtä aikaa hyvä asia, mutta yhtä aikaa se on huono, jos sulla on heikko hetki. Sä et voi silti käynyt mitään muuta kuin syyttää ittiä. Onko missään vaiheessa kaduttanut, että aloit yrittäjäksi? Aivan niin kuin hyviä ja huonoja päiviä on elämässä, niin kyllä niin kuin yrittäjyys välillä ja ratkaisut kaduttaa, mutta se on hyvin vähäistä ja pieni. Niin kuin kollega tuossa sanoi, että niitä on semmoisia päiviä, että sä kaduttaa sitä, voi kamalta, miten nämä menee ja näin edespäin. Niin semmoisia päivänä monesti miettiä, että kannattiko niin tehdä, mutta mitä ikinä lähdekin tekemään, niin se on paljon parempi pitäytyä siinä, koska tappio ja voitto on aina hyvin lähellä toisiaan. Olisiko joku aihe hyvä olla koulussa, joka auttaisi yrittäjyyteen? Se, että kaikkien nuorten kannattaa huolella tutustua erilaisiin ammatteihin, koska ihminen tekee elämässä 2 isoa valintaa. Toinen on ammatti ja toinen on puoliso. Niiden 2 asian puitteen menee suurin osa elämästä. On se sillä, että jos seurustelusua aloitetaan ja on naimisiin menossa, niin siinä seurustellaan ensin, tutustellaan ja katsotaan, fiilistellään näin, että onko se niin se oikea. Niin samalla sitä kannattaa niin seurustella eri ammattivalintojen kanssa, että mikä on semmoinen, mikä kolahtaa ja se, että on niin rakkaus siihen hommaan, että sitä oikeasti haluaa tehdä. Tämmöinen yllättävä kielet, niin harmittaa sitä, että koulussa itse ei hirveästi niitä lukenut pitänyt minä. Mutta sitten nyt varsinkin kun ajattelee nettiä ja muuta, jos on hyvin paljon englannilla ja muilla kielillä
käydään kauppaa tai keskusteluja, niin mitä parempi kielipää on, niin sitä helpompi on taas toimia sinne suuntaan. Ja sitten kolmas asia, mikä on, niin sosiaalit ihan normaalit suhteet, mitä itse huomaa, että voi ajatella koulukiusausta, että se tulee aina jossain vaiheessa ne teot vastaan, mitä sä teet. Että jos sä oot ketään kiusaa ja sulla on mahdollisimman laaja ystäväpiiri, niin ne saattaa tulla 20 vuoden päästä sua vastaan ja asiakkaina, jolloin se on pikkasen helpompi tehdä sitä kauppaa, jos sulla on niin neutraalit tai hyvät suhteet kuin se, että sut muistetaan vaikka kiusaajana. Jolloin sitten aletaan niin repimään vanhoja haavoja auki ja miettiä, että kenelle sitä ostetaan ja mitä ostetaan. No, millaisia muistoja sitten yläasteen tai lukioajoilta? Semmoisia, mitä yrittäjyyteen liittyy, niin teillä vahva on yläasteella ajaudun erilaisten vaiheiden jälkeen tekstiilitöihin. Ja se sitten antoi valmiudut itselle tai semmoisen aha-elämyksen, että tekstiilien tai vaatteiden teko on halpaa, nopeata ja helppoa. Sieltä semmoinen niin siemen lähti kytemään ja siitä muodostui kotia vein sen niin harrastukseksi ja sitten pikkuhiljaa se kasvoi sitten omaksi yrityksen. Se on niin päällimmäiseksi jäänyt mieleen, mitä liittyy yrittäjyyteen ja koulunkäyntiin. Mulla on päällimmäisenä mielessä yläasteen viimeinen päivä. Muut lähti hakemaan toikkareita. Rehtori kuulutti sen huoneeseen, että tulla tänne. Ja meni sitten sinne ja sanoi, että sulla on enemmän poissaoloa kuin paikallaoloa ja sun äidinkielen numero 4. Että sä et pääse läpi tästä koulusta. Mä harmittain, että voi surkea tää. Mä tiesinkin, että huonosti se oli mennyt ja näin. Mutta se sanoi, että se antaa niinku sen mahdollisuuden, että se muutti itse sen 4 mun silmiessä 5 toikkariin ja sanoi, että on silti tervetullut Muhoksen lukioon. Mä silloin ajattelin, että nyt pitää tehdä käännös elämässä. Että jos mä jatkan näin, niin mä loppujen lopuksi tää elämä menee kokonaan hukkaan. Ja sieltä lähdin rakentaa uudestaan, että kävin ensin 10. nostin aineiden keskiarvoja. Mä nousinko se kokonaiskeskiarvo 6,4 johonkin 9 tuntumaan. Sen jälkeen lukio ja sen jälkeen yliopisto. Tämä pointti on se, koulut kannattaa käydä hyvin. Toinen asia on se, on hyvä ihmisen muistaa, että se kykenee ihan mihin vaan. Se on niin kuin kouluaineetkin, se, mikä se koulutoikkarissa on se numero, se kertoo enemmän siitä, että kuinka paljon sitä ihmistä kiinnostaa se kyseinen aihe. Millaisia vinkkejä yrittäjän näkökulmasta haluaisitte antaa yläasteelaisille? Jos jotakin haluaa, niin sen saa, kuvan tekee se asia eteen töitä. Ja sitten mikä on toinen, niin tämmönen vähän raffimpi homma, mitä itse aina sanon, että älkää kuunnelko sitä lähipiiriä. Ne pelkää sun puolesta, vanhemmat ja siskot ja veljet ja serkut. Jos ne niitä sanoo, että mä haluaisin joksikin, joka poikkeaa jostakin normaalista, niin yleensä sitten no ei lähde. Ei se kannata, että se ei johda mihinkään, mutta pitää oman pää ja tekee, niin sitten yhtäkkiä huomaa, että se tuli tehtyä. Ja sieltä onkin tullut sitten pulpahtanut 1 tai 2 uutta asiaa, jota kohti sitten taas mennään. Mikä mukavampaa kuin mennä niin sanotusti vastavirtaan ja huomata, että pääsikin periin.